Okei, toivottavasti nyt kaikki äänilevelit on kohdillaan. On ollut vähän ongelmia nyt näitten kanssa. Tiputtaudutaan tässä vaan. Okei. Eli tätä peli on tähän asti ollut tosi kiva let's play tai läpi pelata. En mä tiedä miksi tässä on vaan joku semmonen tunnelma. Hää? Joo, tässä on joku pikku. Eli tästä. Oi, anteeksi Lara. No niin, kiitos nyt. Mus vähän tuntuu siltä, että mun pitäisi huutaa tähän mikkiin, että kuuluisi jotain sit lopulliselta äänitykseltä. Tai lopullisessa äänityksessä. Koska no osa kolmonen, tämä on nyt kuvannut ja editoinut, niin siinä on tosi vaikea kuulla mun ääni. Esim. Ton vesipitoisen lorinnan takaa. Siinä paha, missä mainitaan. Okei, okay, eli nyt menen ulos. Siellä pitäisi olla paikka, mihin me laitetaan ne meidän löytymät rattaat. Luulen, että tipun tonne. Eli jos me tiputaan tonne veteen, me ajaudutaan takas sinne alas. Eli kansi olla varovaisia. Jos mitä tehdään? Oho! Hui. Mä oikein miettinyt. Näin. Tää saattaa olla joku dinosaurus jossain, et varotaan vähän. Ei ollutkaan. Vai onko? Tää peli tekee mut vainoharhaseksi. Mä myönnän sen. Ainko kun olet pienellä käytävää, niin pelottaa, et kulman takaa yhtäkkiä tulee joku omituinen hirvi, joku semmonen. Toivottavasti mä keräsin kaikki. Puttuu se tuossa, voi ei. Ei tarvitse puttua. Yes. Ja sit vedä siitä. Hetkinen, tekis toi edes mitään? Joo, yes. Yes, yes. Ei tarvi mennä uudestaan sinne. Dinosaur-T-rex paikkaa. Otan tonne outo kiinteeseen veteen ja haetaan tää palkinto. Nää kuvakulmat on vähän omituisia. Kuten mä varmaan sanoin jo jossain vaiheessa. Onks tonne nyt ihan turvallisesti tippuu? Mikä me käy mitään?
Aa, siinä on haulikko. Yes. Mä vähän kaipaan sitä Tomb Raider 2 pelimekaniikka, eikö miksi? Kun Lara sanoo ahaa, joka kertoo, kun se löytyy joku itemi. Se on vaan niin oudon hiljas, kun tää Lara ei sano oikein mitään. Mä en tiedä, mitä mä puhun. Unohdetaan koko juttu. Wow. Missäs me nyt ollaan? Aa! Okei. Okay. Toinen palkinto. Yes. Mä en nyt ihan tarkkaan ottaen muista, että oliks tää peli semmonen, että tässä on joka radassa 3 palkintoa, mitä voi löytää. Jos on, niin sit me ollaan varmaan löydetty nyt kaikki tästä radasta. Ja miten me nyt tonne alas päästä ilman, että me murretaan meidän jalkoja? Ei ainakaan noin. Se on aikamoinen tiputus. Eli... mä tiiä, tallennetaan vähän. Koitetaan vaan tehdä jotain. Näin. Yes. Okei. Noin. Hetkinen muuten, täytyy vähän katsoa näitä asetuksia. Sound. Sillä mä en huomannut, että tosta vedestä olisi tullut äsken mitään ääniefektejä. Mä vähän pelottaa, mitä mä oon mennyt tekemään. No ainakin tästä tulee. Se on hyvä. Mä en oo ite ikin päässyt mitään näistä Tomb Raider peleistä läpi. Näistä vanhoista. Ne uudemmat mä oon päässyt läpi. Paitsi Anniversary. Mikä on jokseenkin ironisesti tämän pelin remake. Eli varmaan sen takia ne on just sitäkään päässyt läpi. No niin, tää leveli loppuu tohon, mut mä vähän pelottaa, että tää koko peli taas kaatuu. No okei, mennään vaan, ei se mitään. Sitten mä pääsen vähän testaamaan, että kuuluuks mitään. Lost Valley. Kills 13 pickups. Hei! 5 secrettia, löydettiin kaikki, yes. Yes, yes. Okei, no niin, nyt mä lopetan kuvauksen tähän. Tai siis hetkeksi, laitan pauselle. Katsotaan, kaatuuko sitä kokonaan. Hei hei. Ei kaatunut, yes. Ei kaatunut. Okei, nyt tää paikka. Hetkinen, hän kahvii. Näin. Siinä on ovi, joo. Mä mennäisin sanon ihan niinku tossa olisi ollut joskus. Tuo on vähän huolestuttava näkönen. Joo. Mä ajattelinkin. Älä tuki mun reittiä ulos. Hyvä. Vai tukkisko se sen? Hyvä, Lara mahtuu siitä. Jotenkin. Okei. Eli toi täytyy saada auki. Eli tää on ainoa reitti, minne me nyt voidaan mennä. Katsotaan sieltä, ei nyt tipu toista boulderia. Hetki! Mitä? Onks siellä joku... Joo, siellä on vipu. Mä meinasin
Tän on vähän pelästynyt, ettei ei oo mitään tapahtunut, mitään kauheat bugia, et ei voida jatkaa pelissä eteenpäin. Mitä te ootte? Mä en yhtään muistanut näitä. Noni. Mä vähän pelästyin. Nolo huuto. Noni. Tutkitaan vähän, niin mitä ne on? Ne on punaisia dinosauruksia, tommosia vähän pienempiä. Mä tiedän yhtään, mitä ne on. Voinkohan mä pelin kaatumisen estää, jos mä lopetan, tai siis pätkäsen kuvaukseni silloin, kun mä lataan peliä, niin kuin load game. Siis mä pätkäsen just ennen sitä. Ja sen mä jatkan kuvausta. Mä tiiä. Ja mikä tämä on? Onks toi työnnettävä? Joo. Mä me ei voida muuta kuin työntää sitä niin. Ja siellä on toinen. Yes, yes. Tomb Raider 2 on pelkästään tämmöstä. No ei nyt pelkästään, kyllä siellä on vähän jotain muutakin, mutta ainakin se yksi leveli, mikä sijaitsee laivassa. Voi ei, vedä se. On se siellä piikkejä. Joo, hyvä etten tippunut. Nyt saattaa olla, että mä kuolen ja koko peli kaatuu siihen. Mä en yhtään tiedä, miten mä pääsen tosta yli. Okei. Okay. Se oli helpompi, kuin mä luulin. Okei, eli nyt ollaan... Okei, eli jokainen suunta, mihin me voidaan mennä tosta yhdestä huoneesta, niin siellä on vipu, mikä avaa yhden niistä porteista. Täällä on jotain. Ei. Okei. Selvä. Okei, sitä ei voisi pitää. Susia! Alkaa tappaa mua. Moro! Hyvä. Se hyppäsi talakaan. Vähän omituis, mä oon tottunut, että ne pystyy ainoastaan menee niinku tämmösiä reittejä pitkin. No Tomb Raider 2 ne jotkut ihmiset osaa kiivetä laatikoiden päälle, niin ei pitäisi olla niin yllättynyt. Okei, eli mä vedän tän nyt tänne. Mun muistaakseni, että tehdään niin. Ja sit. Tää työnnetään tänne. Yes. Okei, okay. Enkä mä missannut täällä mitään. En kai. Voi ei. Onneksi siellä ei ollut piikkejä. Siellä oli kuitenkin health packi. Tässä mä vähän nyt toivon, että peli kaatuisi, että mä pääsisin kuuntelemaan, että kuuluuks mun ääntä näitten pelin taustaäänien takaa yhtään. Joo, pahoittelut, jos ei kuulu. Sillä osa kolmasessa oli vähän semmonen ongelma. Eli, täällä on toinen health pack. Yes. Yes, yes. Oho. Okay. Nyt me ollaan taas täällä. Nyt tallennetaan taas siltä varalta. Kuollaan siellä ja sit peli kaatuu.
mahdotonta huone. Aika paljon tekemistä tässä putslessa. Ehkä. Mun muistaakseni ainakin. No oikeastaan, jos katsotte Tomb Raider Legendin Let's Play, niin mun muisti ei oo kauhean luotettava, mutta no mä pidän nyt pikkutauon ja katon, et millainen ääni, pelin ääni ja sit mun ääni, toi semmonen balanssi on tässä videossa, joten nähdään pian.